Markus Karkman tässä taas moi. Tulin tähän päivittelemään taas tätä Keusoten vanhustenhoidon tilannetta. On äidin kanssa nämä hoitosysteemit mennyt ihan päin peetä. Äiti oli kaksi ja puoli viikkoa takaperin kotona vielä 4 kertaa päivässä kävi kotihoito ja me omaiset hoidettiin sitten yö niin, että äidillä oli ranneke, josta pystyi hälyttämään meidät apuun. Ja aika monta kertaa käytiin nostamassa äiti ylös, että se pääsi jatkamaan unia tai vessassa käynti onnistui. Sitten eräänä päivänä pari viikkoa sitten kaatu kotonaan päiväsaikaa ja vietiin Hyvinkäälle sitten pääpaikattavaksi ja pääpaikattiin ja lähettivät sitten kriisipaikalle tonne Järvenpäähän Vahterakotiin. Siellä äiti nyt ollut pari viikkoa ja sieltä kokeiluun sitten kotiin, että josko taas pysty siellä kotona olemaan. No eipä pysty. Äiti on tosi huolissaan itsekin, että haluaisi olla jossain hoitokodissa, mutta kotiin laittavat ikään kuin väkisin ja ollaan me omaisetkin jo aika jaksamisen kynnys lopussa, että näillä mennään. Mielenkiintoista, että näillä vanhuksilla tehdään tämä RIPE-arvio kyllä niin kuin mun äidillekin on tehty. Ja mitä ei tapahdu, ei sitä hoitopaikkaa sieltä nyt millään tavalla meinaa tulla. Äiti ikään kuin jätettäisiin heitteille. Jos olisi tosi paljon rahaa, niin se reilu 100 € vuorokaudessa tuolla yksityisen hoidon puolella niin onnistuisi, mutta ainakaan meidän tapauksessa se ei ole realismia. Ja näillä mennään, yritetään tapella Keusotea vastaan. Tää ei ole kivaa.